Vain mestari sumopainissa. Vankka painimaakunta Pohjanmaa tuotti tämän eksotiikkaa tihkuvan miehen Ouluun näyttämään muutamia uusia temppuja painiväelle. Vanha konkari Keijo Manni otti haasteen vastaan, sen sijaan Ruotsin Tuomas Johanssonia ei näkynyt. Sumopainijan tuhti olemus on jo parin vuosisadan ajan siivittänyt miljoonien japanittarien päiväunia sekä saanut vähintään yhtä monen nipponin pojan silkasta kateudesta harakiri-fiilariin. Sumopainija edustaa japanilaisille sitä, mitä Kimmo Kinnusen ja Jörn Donnerin risteytys saattaisi merkitä meille suomalaisille. Voimaa ja erotiikkaa, julliutta sekä aristokratiaa. Yksi näistä erotiikan lähettiläistä on Hideo Suo, kaksinkertainen Japanin ja kuusinkertainen Havaijin sumosankari. Miten tämä 32-vuotias mestari sitten hellii 183 sentin pituista ja 160 kilon painoista vartaloaan? Käykö tie sumosydämeen köökin kautta? Tournament times I do eat double or you know triple than what I usually eat on a regular basis. And you know, of course we eat a lot of rice in Hawaii and Japan. In about say about 3-4 years ago, the sumo wrestler then was a very big and, you know, fat, well, not fat, but they was very bulky, they was very big. And for the past 3-4 years now, the sumo wrestler had changed his eating styles, his training styles. They like to do a lot of lifting now. They want to have definition. They don't want to be that big and sometimes overweight. Wrestler. Vatsa täynnä, Pohjolan kesän aamuttoman aamun jälkeen Hideo Suo kipuaa lavalle vaaleiden viikinkien arvosteltavaksi. Vastaus juontajan kinkkiseen kysymykseen tulee kuin keltä tahansa urheilijalta. Ja oululaisyleisö on otettu. Maailmantähti on iloinen Oulussa olostaan ja elelee kuin kotonaan. Sumo wrestlers in Japan are probably one of the biggest stars in Japan. And with sumo wrestlers, it's just like in Japan, it's just like in America with American football or baseball. Hideota ei toki kutsuttu Suomeen kirjoitustaitoaan esittelemään, vaan matka jatkuu jäähallille, jossa odotti joukko haastajia. Mutta tähden elämä on tähden elämää, ollapa urheilija. Vihdoin kaiken hauskan jälkeen on aika sonnustautua työvaatteisiin. Siihen Hideolla on 11 vuoden kokemus. Well, my training is I do 3 times a week. I do some powerlifting and basically for my shoulders, and the second part are for my legs. With sumo, you don't need too much upper strength. You need a lot of strength in your legs. Tehtaanpilli ulvahtaa, joten töihin. Mestari on saanut arvoisensa haastajan Pohjanmaalta. Keijo Mannin salainen ase, että tuo Japanin mies kaatuu. No eikö se kompostunut, on lyhytjalkainen kaveri helposti. Mutta ensin vuosisatojen takaiset sumorituaalit. Vesi huuhtelee suun. Suola pitää henget loitolla halkaisijaltaan 4,5 metrin saviareenalta. Hävinnyt on hän, joka lennähtää rajojen ulkopuolelle tai jonka jokin muu ruumiin osa kuin jalkapohja koskettaa lattiaa. Manni antaa yllättävän kovan vastuksen ja saa revanssin. Jos katse voisi tappaa. Well, I was very surprised. They're very the people here are very strong. They're strong in their legs and they're strong in their upper body. I did some of my trick moves that I put on him, and for some people that you wrestle, because they don't have strong legs. And I put on one of my moves and he didn't fall down.
Sillä välin kun seuraava haastaja Ismo Ooman kuunteli sumosääntöluetteloa, mestari lämmitteli. Ja Ooman oli vain suupala. Jos Hideon kaataja löytyisi yleisön joukosta, häntä odottaisi 5000 markan voittopotti. Eikä Suomi-poikaa tarvitse kahdesti käskeä. Mä oon Johanssonin late Lapinjärveltä. Ja uskallat lähteä Japanin miehen kanssa 5000 markan takia? Kyllä, koska olen työtön, on pakko yrittää. No, mikä sinun painiurasi? Ootko harrastanut tätä aikaisemmin? En ole koskaan hävinnyt minkäänlaista painiottelua. Etkä häviä tänäänkään vai? Luultavasti en. Siitä lähti matsi ja kuten näette Hido on alustasi vaikeuksissa. No tällaista kaveria ilmeisesti Lapinjärven kioskilla olet tullut vastaan. Ei ainuttakaan. Mikäs tuossa meni pieleen?